Mitäs tuos? Halua, mä haluan. Mä haluan. Mä sain tän häälahjaksi tän pitää. Ajaa se ei sait häälahjaksi. Ja yks panos vaan perkele. Käytäs viisaasti. Tapas se flash vaikka sille. Minun tappo, minä oon tehnyt siellä damakea, sinä et oo tehnyt yhtä. Hei. Mä tällä häälahjalla pystyn tappaa helposti ihmisiä. Diskopallot esille! Hei älä. Ei, kun mä nyt noita vihulaisia päin niinku koita. No en mä tiedä, no ei ne kumminkaan oo sun. Minä vihalla. No perkelee! Tupla damage. Jee! Arvaa mitä, mulla on aseet. Niin on mullakin. Ja sä kuolet. Möhä! Mikä on? Mä tiedän, että sä oot täällä. Mä tiedän, mä aavistan, että sä oot täällä. Missä se laikuva? Mä aavistan, missä se on. Mä tiedän, että se kiertää ympyrää. Mä, no niin, nyt mä kerkeen liivota. Äkkiä, virta sammuta.